Joo, tässä taas. Jos tilastot näyttää ikäviltä, niin niitä pitää sitten parantaa. Ruotsissa keksittiin tapa, että niin, kun nämä oppilaiden keskiarvosanat vähän niin kuin laski, niin millä tavalla niitä saataisiin nousemaan? Yksinkertaista. Poistetaan ne huonot oppilaat, jotka antaa näitä huonoja tuloksia koko yhtälöstä, ja sitten keskiarvo paranee maagisesti. Joo, täytyy kyllä sinänsä ihan ihalla, millä tavalla Ruotsi niin katsoo, että tämä on hyvä tapa juttu. Ja kai ne niin arvioi, että tämä olisi kai hyvä vaihtoehto tässä vaiheessa. Et siinä oli kai, mitä jotkut sanoi, että tämä on ikävää laittaa oppilaiden tällaisia testejä ja muita vastaavaa, kun ne ei pärjää siinä joissakin kommenteissa. Ja, eli Ruotsin PISA-tulokset ei ole enää vertailukelpoisia. Ne ei pidä paikkansa. No, tai miten se nyt haluaa, kyllähän se kai ruotsalaiset kovasti haluaisi, että se pitää paikkansa, kun opetusministerit kai kehuu niitä, että hemmetin hyvät tulokset sinänsä. Joo. Mutta taustalla tässä on nyt se, että maahanmuuttajia oli karsittu tästä kokeen suorittajista. Tässä on kyllä taustalla se, että kun Ruotsi otti paljon maahanmuuttajia vastaan, niin tietenkin siinä ei ole niitä, jotka osaa ruotsin kieltä kovin hyvää ja muita, että pääsisi mukaan opetukseen sinänsä. No, mutta tässä oli se, että otoksesta saisi poistaa vain sellaisia maahanmuuttajia, jotka ovat saaneet opetusta ruotsiksi alle vuoden. Muiden pitäisi suorittaa koe normaalisti. Ja tätä sääntöä ei ihan täysin noudattu kaikissa kouluissa. Eli tämä on aika karua sinänsä siinä vaiheessa, että tällaista ruvetaan sitten oikeasti tekemään. Ja tässä on, mä oon vähän aiemmin puhunut siitä tilanteesta, miten joissain kouluissa, niissä Ruotsin ongelmalähiöissä, niin tässä pahimmillaan niin kuin melkein 80%, niin kuin Trothanenin koronan yläasteella, melkein 80% ei saanut hyväksyttävää päästöstodistusta. Ja niin kuin joissain tapauksessa yli puolet, niin kuin, no kai se keskiarvo, että tämä on aika karuja joissain kouluissa. Oppilaat menee kouluun, mutta ne ei opi. Eivät saa päästä todistusta. Ja no, voi olla myös, että ne tekee jotain muuta. Eikö koulussa nyt on niitä koulupaloja taas ollut, että koulurakennuksia sytytettiin tulee tässä kevään aikana. Ja olen tässä juttua siitäkin, jota minäkin kommentoin, että Ruotsissa ei uskallettu sulkea kouluja sen takia, kun pelättiin, että no, ne nuoriso sitten, ne ei ole missään valvottavissa olosuhteissa, että jos on lähtenyt kadulle levittämään, no, en mä tiedä, onko ne koronaa vai muita, vai olisiko ne vaan muuten ruvennut häiriköimään sinänsä. Tai niitä ei ole saatu edes etäopetukseen ja etälukioon tai mihinkään muihin vastaaviin. Koska, no, en tiedä, osaako useimmat käyttää tietokoneita, onko saatavilla sinänsä vai välittääkö ne sinänsä. Suomessakin on juttuja siitä, että kaikki oppilaat eivät edes halua, että hei, ne ottaa tämän lomana, ei edes vaivaudu opiskelemaan enää. Ei saada edes millään kiinni. No, siitähän tulee varmaan ongelmia. No, kyllähän se, jos se kaataa oman purtensa sika kaataa, niin omaa vahinkoahan siitä tulee, niin kuin sanotaan. Vai mitä se nyt meni? Eli tämä ei ole nyt kovinkaan hyvä tilanne, koska no, ulkomaalaistaustaiset sinänsä ainakin isolla osalla on tämä nyt paha ongelma. Ne ei vaan saa hyväksyttyä päästötodistusta. Ja totta hemmetissä se rupeaa heijastumaan tähän PISA-tulokseen oikeasti. Ne ei vaan opi tai pysty siihen. Tämä on aika karu tilanne oikeasti. Ja se niin kuin näkyy heijastu siihen Ruotsin tilanteeseen sitten entistä enemmän. Kai tässä on se polarisaatio sitten tässä vaiheessa. Ja nyt se sitten se hemmetin epäkorrekti tilanne. Tämä oli se hemmetin vaarallinen, jota kaikenlaiset viralliset tutkijat ja muut, no, jotka on kommentoinut, ne on joutunut niin kuin suurin piirtein niin kuin häpeäpaaluun ja erotettu ja muita vastaavia. Laittakaa IQ ja country. Niin kuin älykkyysosamäärä ja maa. Ja sitten katsotte, mitä lukemia tulee. Maailman älykkäämmät, siis keskiarvo. Yksittäistapaukset on erikseen ja niitä on valtavasti. Keskiarvolta korkeimman älykkyysosamäärän kansat löytyy niin kuin Aasiasta. Japani,
Korea, tai Etelä-Korea, sillä on hyvä koulujärjestelmä, hyvin murhaava sellainen, samoin Japanissa ja Kiinassa. Siellä on keskiarvot todella korkeita. Onko se 105-106? Myös Hongkongissa taisi olla korkeassa ja Singaporessa. Mutta tietysti siellä on kai ne tietyt maahanmuuttajataustat, jotka on äärimmäisen korkeita älykkyyssä määrältä. Juutalaiset on yksi ryhmä, kai se on, kun tuhansia vuosia on hyvin yksilöllisiä niin kuin ryhmiä, niin on, pikkuhiljaa on jotain geneettistä taustaa. Ja tämä geneettinen tausta on se, josta ei haluta puhua kovin merkittävästi. Koska surullista kyllä, Afrikan ja Lähi-idän, niiden se älykkyssään määrä keskiarvo on hyvin alhainen. Se on aika karmea tilanne niille maille. Niiden pitäisi saada sitä älykkyssään määrää nostettua. Ongelma oli siinä, että koulutus ei toimi ihan sillä tavalla, koska se on perinnöllistä. Ja tietysti kaikki niin kuin ympäristöolosuhteet, ravinto, niin kuin vanhempien niin kuin, ja muiden niin kuin toiminta. Että kasvattaako ne lapset turvallisessa olosuhteessa, pyrkii kaikki parhaamman ruoan. Niin kuin, se perusjuttu, mikä kasvatuksessa Suomessakin puhutaan. Turvalliset olot, turvalliset vanhemmat, kaikki se perusruokavalio ja muu vastaava suku. Ja sitten koittaa saada lapsesta kiinnostumaan kaikista lukemisesta ja muista aktiviteeteista, jotka niin kuin auttaisi tätä älykkyysomäärän kohdamista. Mutta se geneettinen tausta on niin hemmetin vahva. Ja sen nostaminen, en tiedä meneekö siinä kuinka pitkä, useita sukupolvia. Jos sille, ja se surullista on just se, että se Lähi-idän ja no, Afrikasta tulevisen keskimäärin älykkyyden määrä on hieman alempi. Ja se tekee sen, että ihmiset ei pysty omaksumaan sitä kaikkea tietoa. Toisaalta, jos tämä niin kuin Pakistanin ja muiden alueelta, niin serkusavioliitot ei todellakaan auta sitä asiaa. Jotkut sanoo, että se tiputtaa sitä älykkyyden määrää 10 pistettä. En ole varma kuinka paljon, mutta tämä on aika ikävä tilanne. Ja tämä onkin sitten se, just se norsu tai virtahepo huoneessa tai luurankokaapissa, josta ei haluta oikein puhua. Mitä jos ne ei pystykään enää koulutuksen avulla pääsemään niin kuin ylemmäs? Nämä PISA-tulokset, no ne kertoo sen totuuden, ne ei pärjää. Samoin Ruotsin niin kuin koulujen niin kuin se, että päästötodistuksia ei vaan ole. Ne ei vaan pysty siihen, useista syistä johtuen. Kaikki ei ole just siitä, että ne oppisivat. Eli tästä tulee aikamoinen tragedia. Ja se, että Ruotsi nyt ei päättää, että ei näytetä tätä, onko tämä sitä, että poliittisesti tai yhteiskunnallisesti jotenkin niin riskialtista, että ei tästä voida puhua, on turvallisempaa niin kuin väärentää tulokset, lykätä sitä ongelmaa ja toivota, että se menee pois. Joo. Tästä tulee vaan hemmetinmoinen sotku. Ja no, en tiedä miten siinä käy, luultavasti aika surullisesti. Yhteiskunnassa tulee olemaan se alaluokka, joka ei vaan pysty sopeutumaan siihen yhteiskuntaan. Sillä ei koulutusta tai mitä sanoa, kykyä toimia modernissa yhteiskunnassa. Itse asiassa yhä enemmän ihmisiä joutuu siihen, digitalisaatio ja automatisaatio. Polarisaatio tulee entistä vahvemmaksi työmarkkinoilla ja yhteiskunnassa. Hemmetin monen sotku. Tässä kaikki. Jatko.